Sitten käydään läpi noita Nepalin pyhiä paikkoja, lähinnä buddhalaisia pyhiä paikkoja. Et se on lähinnä se, missä mä itse olen kiertänyt, niin olen vähän ottanut omaa oikeutta siihen, että mitä paikkoja on sieltä nostanut, mitä käydään tässä läpi. Itsestäni sen verran kerron, että tosiaan Jääskeläisen Ari-Pekka kyseessä on Helsingin yliopiston väitöskirjan tutkija, tutkin buddhalaisuuden kehitystä Suomessa. Jos ihmettelette, mikä on notkea kehitys, niin viittaa sosiologi Zygmunt Baumanin notkean modernismi, eli tarkoittaa sitä uskontojen yhteydessä, että kuinka uskonnot muuttavat muotoaan ja kuinka esimerkiksi buddhalaisuutta hyödynnetään vaikkapa tänä päivänä osana terapiamaailmaa. Ja se ilmenee self-help-oppaissa ja niin edespäin. Eli tutkin tällaisia ilmiöitä, että miten buddhalaisuus tulee aina erilaisten ylirajaisten virtausten mukana meille yhteiskuntaan ja ihmisten ulottuville. En tee mitään niin sanottuja opillisia tulkintoja, eli en tutki sinänsä buddhalaista oppia siitä näkökulmasta, että onko jokin oikeassa vai väärässä jonkin vanhan tekstin perusteella, vaan yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Eli rehellisesti on myönnettävä tässä, että en varsinaisesti ole Bodong perinteen asiantuntija, enkä Nepalinkaan asiantuntija, mutta hyvin paljon tekemisissä Bodong perinteen munkkien kanssa. Hyvä ystäväni Lobsang, joka on Bodong perinteen munkki, niin on tämän nykyisen Bodong Rinpochen sekä Geshe Pema Dorjen assistentti, ja hänen kanssaan olen lähes päivittäin aina tekemisissä, ja sitä kautta tunnen sitten Bodong perinnettä ja olen hänen kanssa tekemisissä ja vierailen siellä Nepalissa aika paljon, mutta enemmän tunnen tätä 1900-luvun buddhalaisuuden kehitystä, ja Bodong perinne tulee tietysti siinä mielessä kysymykseen, kun puhutaan Bodong perinteen elvyttämisestä, joka on 1990-luvulta lähtenyt, eli mun mielestä hyvin mielenkiintoinen ilmiö siitä, kuinka tällainen harvinaisempi Tiibetin buddhalainen koulukunta elvytetään länsimaissakin henkiin. Sen verran ehkä tässä, että Tiibetissä tällainen kirjallinen traditio, mitä kerrotaan, niin voi olla hyvin tarkkaa historiallista kuvausta, mikä kertoo myös näistä traditioista, että miten ne on kehittyneet ja näin. Mutta sen rinnalla kulkee aina tällainen kirjallinen toinen traditio, joka korostaa tällaista mystisyyttä, outoja yhteensattumia ja tällaisia asioita, mitkä meille näyttäytyy varsin yliluonnollisina. Tässä esityksessä pyrin lainailemaan vähän niistä molemmista. Ja ne limittyykin oikeastaan tutkimusmaailmassa, kun puhutaan tällaisesta Tiibetin buddhalaisesta perinteestä, että aina ei oikein tiedä, että ovatko he tosissaan näiden asioiden kanssa vai tuleeko nämä niin kuin sitten vähän keksitty, ja se kuuluu osittain tähän niin kuin kirjalliseen tyyliin. Mä pahoittelen sitä, että mä en käy buddhalaisuuden perusteita tässä sen kummemmin läpi. Mä luulen, koska teosofiselle seuralle puhutaan, niin täällä on valveutuneita ihmisiä, jotka tuntee buddhalaisuuden perusperiaatteet aika hyvin, niin menen suoraan tähän Bodong-traditioon ja sen kehitykseen. Eli tämä Bodong-traditio on tällainen harvinainen traditio, ja sen nimi tosiaan viittaa tällaiseen kolmioon tantrisessa buddhalaisuudessa, jota sitten visualisoidaan meditaatiossa, ja se viittaa buddhien ja tällaisten myötätuntoisten niin sanottujen jumaluuksien bodhisattvojen syntypaikkaan, jota voidaan sitten harjoittaessa käyttää visualisaatioissa. Mutta varsinainen Bodong-tradition synty menee tuonne 1000 vuoden päähän. Geshe Mudra Tsempo perusti tuonne Lounais-Tiibettiin Ylänngöille tuollaisen pienen luostarin. Se oikeastaan uhrattiin aika nopeasti tällaiselle intialaiselle mestarille, jonka nimi oli Stripala, mutta hän ennusti, että tämä pieni luostari tulee joskus kasvamaan erittäin suureksi, ja nimesi sen silloin Bodong E-luostariksi. Tämä siis 1049 vuonna. Siitä sitten saadaan mennä kuitenkin 400 vuotta jo eteenpäin, ennen kuin tulee tällainen niin kuin merkittävä Bodong-tradition kasvu tiibetiläisessä yhteiskunnassa. Eli silloin tämän Bodong-luostarin 23. apotti Bodong Panchen Chokli Namkal. Häntä pidettiin Tiibetissä hyvin oppineena filosofina. Siinä lukeekin, hän oli kaikkea tätä filosofikirjailija, runoilija, näytelmäkirjailija, lääkäri niin edespäin, mutta myös buddhalainen lama. Ja se, mistä hänet myös tunnetaan, niin on tämä, että hän on
yksi maailmanhistorian tuotteliaimmista kirjailijoista. Hänen pääteoksensa Collected Works of Suchness, jonka mä olen suomentanut, kootut kirjoitukset todellisuudesta, joka käsittelee niin sutrapolkua kuin tantrista polkua plus kaikkea elämään liittyvää, mitä nyt arkeen liittyy, niin se kirjasarja käsittää 135 kirjaa, joista jokaisessa on 502 puolesta sivua, ja tuo 502 puolesta sivua viittaa siihen, että Tiibetissä ne kirjat on tavallaan sellaisia läpysköjä, mitkä käännetään aina, että ei ihan sellainen normaali länsimainen kirja. Joskin se on painettu myös siihen länsimaiseen muotoon, ja on nähnyt sen kirjakokoelman, millainen se on, ja se on melko valtava se teos, mutta tosiaan sitä ei ole käännetty länsimaisille kielille vielä, eli esimerkiksi itse en sitä ole päässyt lukemaan. Ja hän siis perusti tämän varhaisen Porongpauno Tshödin luostarin 1410 vuonna, josta sitten vähän myöhemmin puhutaan, mikä se on Nepalissa tänä päivänä sitten. Ja Podong-tradition kukoistus kesti hyvin vähän aikaa, että jo 1600-luvulla se oli lähes hävinnyt traditio. Siihen vaikutti erilaiset poliittiset valtakamppailut siihen aikaan. Gelug-traditio, joka tunnetaan Dalai Laman traditiona, niin heillä oli poliittinen valta Tiibetissä, ja sitten tällainen Kakyu-traditio. He oli toinen, jotka käytti tätä valtaa, ja sitten siellä oli erilaisia väärinkäsityksiä. Yksi erikoisimmista oli sellainen, että tämä Gelug-traditio sekoitti kaksi henkilöä silloin keskenään. He sekoitti Podong Panchenin Yonang Pancheniin. Eli heillä oli muuten täysin sama nimi, mutta toisen etunimi oli Podong ja toinen oli Yonang. Ja Yonang viittaa taas tällaiseen traditioon, mikä oli toinen traditio, ja heillä oli pientä kiistaa sellaisesta filosofisesta toisseustyhjyys-näkökulmasta, jota Gelug vastusti hirvittävästi, ja he sekoitti sen tähän Podongiin, jonka myötä he halusivat sitten kääntää nämä Podong-luostarit Gelug-luostareiksi. Ja tietysti se kertoo jo traditiosta silloin 1400-1600-luvulla, että kenestäkään ei ollut puolustamaan sitä, että tämä heidän näkemyksensä pohjautuu puhtaaseen väärinkäsitykseen, että kukaan ei ollut sanomassa, että sekoitatte nämä tyypit. Mutta näin kävi silloin, ja traditio hävisi lähes kokonaan. Ja tässä on käynyt ehkä sitä läpi, että kun me yleisesti, jos te luette Tiibetin buddhalaisuudesta, niin koulukunta jakoo yleisesti tämä 4 Nyingma, Sakya, Kakyu ja Gelug koulukunta, johon tämä Podong-traditio ei lukeudu tässä yleisessä luokittelussa, ja sitten ei myöskään lukeudu tähän 8-osaiseen luokitteluun, joka sisältää muutaman Kakyu-koulukunnan enemmän, ja siellä on Chö-koulukuntaa ja jotakin muita vielä lisäksi, mutta Podongia ei siis lueta siihenkään, eli siinä mielessä tämä on hyvin harvinainen perinne. Yleensä se jaetaan tähän Sakya-koulukuntaan, eli heillä on yhteisiä opettajia paljon siellä historiassa, ja luonteeltaan tämä on tällainen Rime-koulukunta, eli niin sanotusti koulukuntiin sitoutumaton, eli jokaisesta koulukunnasta voidaan ottaa opetuksia vastaan, vaikka oltaisiin Podong-harjoittajia. Tietysti tänä päivänä varmasti jokainen noista koulukunnista sanoo olevansa Rime-koulukunta, vaikka se varsinaisesti alkoi 1800-luvulta yleistymään tuo näkemys, Rime-näkemys siis, mutta sinänsä Podong-traditio oli jo aikoinaan hyvin tuollainen, mikä sekoitti eri näkemyksiä. Ja tunnetummat harjoittajat tästä on ehkä ensimmäinen Dalai Lama, jolle Podong Panchen antoi nimen Kaikki tietävä, jota sitten kaikki Dalai Lamat ihan 14 Dalai Lamaan saakka niin käyttää sitä nimeä. Sitten tällainen kuin Tokme Tsampo tunnetaan paremmin Sakya-koulukunnan edustajana, mutta harjoitti Podong Panchenin alaisuudessa myös, ja häneltä tunnetaan tällainen kirja kuin Bodhisattvan 37 harjoitusta. En ihan varma ole, onko suomennettu, ehkä on, mutta suosittelen sitä kirjaa kyllä henkiseen harjoitukseen. Toinen on sitten Dilgo Khyentse Rinpochen kommentaari siitä. Joo, eli 6 eri käännöstä kulma löytyy siitä, ja se on erittäin hyvä teos. Sitten Podong tunnetaan Samding Dorje Pakmosta, eli hän on tällainen Tiibetin korkein naispuolinen inkarnaatio, josta sanotaan, että siitä alkoi naispuolisten jälleen syntymien perinne.
kun yleensä puhutaan Katjulinjan kohdalla, että karmapoista alkoi tämä koko tulkuperinne, niin sitten Podongin kohdalla puhutaan, että tästä naislamasta alkoi Tiibetin buddhalaisuuden naistulkujen perinne. Ja vielä nykyisinkin Samding Dorje Pakmo johtaa omaa luostariaan tuolla Tiibetin puolella. Ja on tosiaan, sanotaan, että kolmanneksi korkein tällainen henkilö tiibetiläisessä hierarkiassa heti Dalai Laman ja Panchen Laman jälkeen. Sitten Ye Tsongkhopan, eli siis Gelug-koulukunnan perustajan, Dalai Laman koulukunnan perustajan, niin oppilaat opiskeli paljon Podong-tradition opissa, ja sitten näillä oppisuunnilla tietysti on sitä kautta hyvin paljon ideologisia yhteyksiä. Mutta sitten varsinainen tradition elpyminen, kun se hiipui silloin 1600-luvun lopussa kokonaan, niin Podong Panchen ennusti kuitenkin, että tämä perinne tulee elpymään noin 500 vuotta hänen kuolemansa jälkeen. Ja tässä oli tietysti tämä Kiinan miehitys välillä, jolloin Porongin alueen, eli Porong on siis, jos en sitä sanonut tuossa aiemmin, niin Porong on siis Tiibetissä alue, josta tulee tämä Podong-traditio pitkälti. Ja nämä ihmiset silloin, kun Kiina miehitti Tiibetin, niin joutui tietysti maanpakoon Intiaan, Nepaliin, Eurooppaan, pääasiassa Sveitsiin paljon, mutta he sai sieltä mukaansa paljon tekstejä, reliikkejä, ja sitten tuolla Kathmandussa vielä on toi Podong Panchenin 600 vuotta vanha patsas myös, minkä he sai mukaansa, ja osa niistä reliikkeistä on muistaakseni Dharamsalassa edelleen, että niitä kaikkia ei ole tuonne luostarille saatu mahtumaan. Mutta merkittävä tekijä tässä tradition elpymisessä oli tämä lama, mikä on tässä kuvassa, eli Lama Tsering Damcho, joka alkoi nähdä 1980-luvulta lähtien voimakkaita toistuvia unia ja näkyjä, jossa niissä näyssä hänelle ilmestyi aina tällainen sininen ratsumies. No se ratsumies oli tietysti tämä, eli Tashi Boever niminen suojelija, Dharman suojelija Podong-traditiosta. Ja tämä ilmeni hänelle unissa, ja hän näki niitä paljon, ja hän ei niin kuin tiennyt, että miten hänen tulisi suhtautua siihen, että tämä ilmenee. Ja sitten se alkoi pikkuhiljaa hänelle niin kuin kertomaan siitä, että sun pitäisi löytää toi uuden Podong Rinpochen jälleen syntymä. Ja tämä Tsering oli hirmu huonossa kunnossa. Välillä hän sai sairaskohtauksen 1990-luvun alkuvaiheessa, ja hänet todettiin kliinisesti kuolleeksi. Hänet siirrettiin ruumishuoneelle, ja pari tuntia siitä, kun hänet oli todettu kliinisesti kuolleeksi, sairaanhoitaja meni sinne ruumishuoneelle tarkastamaan, jossa tämä Tsering istui meditaatio-lootusasennossa meditoimassa. Hän ikään kuin palasi kuolleista. Ja hän oli siinä saanut sellaisen näyn, että hänelle oli ilmentynyt tällainen poika, joka oli sanonut hänelle jotakin vastaavaa, että sinä kiusaat minua, tai jotakin tämän tyyppistä. Ja ne näyt ja muut oli alkanut ja jatku sen jälkeen. Ja sitten lopulta paljasti tämä poika siinä niin kuin kasvonsa siinä unessa, ja sitten hän tiesi, että mistä tässä on kysymys, että nyt hän niin kuin, mä en itse asiassa muista, että oliko tämä poika vai paljastuiko hänen vanhempansa siinä unessa, koska sitten hän muisti näistä maanpaossa olleista Porongin asukkaista, että kehen tämä viittaa nyt nämä näyt. Ja hän otti yhteyttä tällaiseen pariskuntaan, jota hän oletti, että niissä unissa oli viitattu tähän, jotka asuu tuolla Bodhanatin stupan lähellä Kathmandussa silloin, niin otti heihin yhteyttä ja kysyi, että onko teillä poikalasta. No sitten tämä isä sanoi, että no on meillä yksi poika. Silloin tämä Tsering tiesi, että se on tämä lama, mitä hän on etsinyt. Ja sitten tietysti alkoi hirveä toiminta siitä, että piti koko sille Porong-yhteisölle, joka sille Tiibetistä oli painunut, niin ilmoittaa, että tämä on nähnyt tällaisia näkyjä ja miten nyt toimitaan tämän kanssa, että olisi tavallaan tällainen jälleensyntymä tulossa meidän traditioon, että mitä me tehdään, ja ne kävi neuvonpitoa, keskusteli siitä paljon ja niin edespäin.
Kunnes sitten tietysti he halusivat ottaa yhteyttä heidän korkeampaan hengelliseen auktoriteettiin, eli Dalai Lamaan, että mitä mieltä hän on tästä. Ne esitti kaikki nämä asiat, mitä oli tapahtunut, mitä näkyjä oli nähnyt, sekä tämä Tsering että sitten tämä Bodong Rinpochen äiti. Hänellä oli kans paljon erilaisia näkyjä ja muuta, mitä hän ennen tämän lapsen syntymää oli saanut. Niistäkin on, itse asiassa mä voisin laittaa kiertämään tästä samalla, kun mä muistin, että tässä on Bodongiin liittyviä kirjoja muutama. Tämä on tämän Bodong Rinpochen isän tällainen kasaama kirja, missä on paljon kuvia ja historiaa sitten tuosta jälleen syntymän löytämisestä ja muuta. Ja tässä on sitten tämän Bodong Pantsenin elämäntarinaa, jos haluatte sitä katsella tuossa samalla kuin. Mutta sitten tosiaan tämä johti siihen, että Dalai Lama tunnisti tämän pikkupojan jälleen syntymäksi. Siinä on sitten tunnistamiskirje niin sanotusti, minkä Dalai Lama aina kirjoittaa, kun tällaisia jälleen syntymiä löytyy. Ja siinähän sitten on kuvassa ja siitä sitten lähti tämä traditioelpyminen viimeistään sitten suuremmin liikkeelle. Ja Tsering oli tosiaan yhteydessä vielä ennen kuolemaansa Geshe Pema Dorjeen. Eli Geshe moni saattaa teistä tietääkin, käy joka vuosi Suomessa ja tosiaan Geshe sitten otti johtaakseen tämän hankkeen, että tätä traditioa aletaan elvyttämään. Ja sen seurauksena nyt on perustettu muutama luostari tuonne Intian puolelle ja sitten tietysti tuolloin vielä, milloin ei vielä ollut tätä Bodongin luostaria, niin se alettiin perustamaan, että siihen saatiin iso rahoitus Sveitsistä ja sitten Bodong-yhteisö rahoitti sen sitten omistaa loput, mitä se jäi paitsi ja sitten se saatiin 2005 niin sinne valmiiksi uusi luostari, mutta käyn sitä tuossa tarkemmin vielä läpi. Erilaisia tekstejä, esineitä muuta pystyttiin keräämään munkkien ja nunnien koulutus alkoi suuremmin. Tutkimus- ja sosiaalityö jatkui. Nyt itse asiassa, jos en ihan väärässä ole, niin tänä vuonna ensimmäiset varsinaiset Bodong-tradition munkit saavuttavat tämän Geshe-arvonimen, mikä vastaa suurin piirtein noin niin kuin filosofian tohtoria, eli heillä nyt on 17 vuotta suurin piirtein opintoja takana, ja nyt tänä vuonna ensimmäinen ryhmä valmistuu Bodong Gesheiksi tuolla. En tiedä, onko Intian puolella luostarissa sitten varsinainen valmistuminen, mutta nyt pikkuhiljaa se on tapahtunut. Eli siellä oppineita munkkeja tulee koko ajan lisää. Kansainvälinen verkosto tietysti on rakentunut koko ajan Geshe Pema Dorjen työn myötä, ja meillä Suomessakin on 2 yhteisöä jotka Gelug-koulukunta ja sitten Bodong-tradition harjoitteita harjoittaa. Ehkä tässä yhteydessä hyvä mainita, että en kuulu kumpaankaan sinänsä, että ei sellaisia yhteyksiä ole, mutta siitä huolimatta nyt mainitsen ne, jos haluatte lisää tietoja, missä sitä löytyy siellä, ja varmasti siellä tiedetään mua paremmin tästä aiheesta, jos haluatte olla yhteyksiä tai osallistua harjoitteluun. Tässä on kuvia Bodong Rinpochen vanhempien vuonna itse asiassa tältä tammikuuta. Ollaan katsomassa sitä samaa kirjaa, mitä siellä selailitte, ja hän sitä esitteli ja puhuttiin sitten hänen äitinsä kanssa siitä, että millaisia näkyjä hän näki ja enteitä koki ennen kuin tämä Bodong Rinpoche syntyi ja niin edespäin. Hyvin mielenkiintoinen keskustelu kyllä siinä mielessä. Mutta tässä tämä varsinainen luostari. Ylemmässä kuvassa näkyy luostari, mikä on Tiibetin puolella, eli varsinainen tuo Bodong Pema Choding. Mulla on itselleni vähän epäselvää, onko se säilynyt noin hyvässä kunnossa 1410 vuodesta vai onko se uudelleen rakennettu, mutta se esikuva joka tapauksessa on tuo Tiibetin puolelainen luostari. Ja ennen sitä kuitenkin, kun tuo alempi luostari, mikä tuossa näkyy, rakennettiin, niin Bodongpaoilla oli tällainen pieni luostari, joka sijaitsee hyvin lähellä tuolla Katmandussa tätä nykyistä luostaria. Sekin on konvertoitu nyt Gelug-luostariksi.
mikä on hyvin mielenkiintoinen Kelu-kloosteri siinä mielessä, että jos tunnette Tiibetin buddhalaisen pyhimyksen Milarepan, niin siinä vaikka se on Kelu-kloosteri, joka viittaa Dalai Lamaan, ja heillä on sitten enemmän ehkä sinänsä omat pyhimykset, niin sieltä Kelu-kloosterista löytyy hirvittävästi Milarepaan liittyvää materiaalia. Heillä on jopa sellainen Milarepa-patsas, jonka he sanoivat, että itse Milarepa olisi sen tehnyt, ja sen näkemällä ihmeet toteutuu sitten, kun sen siellä näkee, ja niin edespäin. Sielläkin kannattaa käydä, jos olette tuolla päin, että se on hyvin lähellä tätä luostaria. Mutta sitten tämä uusi luostari vihittiin tosiaan 2005 käyttöön. Ja se on tosiaan tuossa Kathmandussa Tinchuli-alueella, mikä on hyvin lähellä sitä Bodhanatin stupaa. Siitä ehkä 10-15 minuuttia kävelee siihen. Muita luostareita on sitten tuolla Intian puolella, siellä on Nunna-luostari ja sitten toinen luostari. Ja molemmat on käsittääkseni, en ole kummassakaan niissä kyllä käynyt, mutta tuolla Tawangin alueella. Tässä muutama kuva tuossa vasemmalla puolella on ne, ketkä buddhalaisuutta sillä lailla enemmän tuntee, niin hyvin iso opettajat Suorit Rinpoche, joka pihki silloin tämän luostarin käyttöön. Ja siinä vasemmalla puolella häntä on Geshe-Pema Dorje ja sitten Podong Rinpochen tuossa oikealla puolella. Ja oikean puolen kuvassa siinä on Sakya Trisin, eli Sakya, koulukunnan johtaja, iso opettaja, myös tuolla Podong luostarissa. Ilmeisesti jonkunnäköinen pyhittämisseremonia sielläkin on hänen johdollaan sitten käyty. Ilmeisesti myöhemmin, ei tuolloin 2005. Se, mikä oli mielenkiintoista 2005 vuonna, kun tuo Podong luostari vihittiin käyttöön, siinä vasemmalla puolella näkyy Tashi Bober, eli tämä suojelijahahmo, josta puhuin aiemmin, joka oli tällainen sininen ratsumies, niin tässä on hänen raivokas muotonsa. Eli muoto, jolla on tällainen apinan pää, ja mikähän käärme siltä nenästä tuossa tuleekaan, mutta tällainen hyvin pelottavan näköinen apinahahmoinen suojelija. Ja samana päivänä, kun tämä Podong-tradition luostari vihittiin käyttöön, en ole koskaan siellä alueella nähnyt apinoita, mutta sinä päivänä, kun tämä luostari vihittiin ensimmäisen kerran käyttöön, niin sinne ilmestyi apina koko päiväksi. Ja hehän tulkitsivat sen suoraan, että Tashi Bober ilmestyi suojelemaan tätä seremoniaa, ja siinä on kuva sitä apina, joka siellä sitten istui tämän vihkimyksen ajan paikan päällä. Tässä muutamia kuvia sieltä. On näitä hienoja luostariovia, mitä näkyy, eli Podong luostarin ovi, ja sitten siinä on tammikuulta matkamme munkkeen kanssa siinä tällainen patsas vihittiin tavallaan käyttöön, eli täytetään siinä patsasta ja sitten munkit suoritti sille rituaaleja. Tässä on varsinainen rukous- tai meditaatiohalli, eli se päähalli, mikä Podong luostarilla on. Eli siinä on Sakyamuni Buddha patsas, ja sitten siellä on noita Podong-tradition lamojen patsaita ja Guru Rinpoche. Ja sitten tietysti Gangyuri, eli tämä Tiibetin buddhalainen kaanon kirjat tuolla vasemmalla ja oikealla. Ja hyvin koristeellista Tiibetin buddhalaista tyyliä niin kuin kaikkialla. Ja tässä on sitten kuvia, kun siellä nuoret munkit harjoittelee depatoimista. Eli tässäkin traditiossa, niin kuin Gelug-traditiossa, niin tämä heidän koulutuksensa pitkälti pohjautuu tällaiseen väittelyperinteeseen. Eli pyritään löytämään sitä totuutta sillä, että väitellään siitä, mikä on totta ja mikä ei, haastetaan toista ja kumotaan näkökulmia ja niin edespäin. Tässä nuoret munkit muistaakseni väittelee siitä, että minkä värinen on keltainen. Ja sitten mä vähän sitä kyselin siinä, että miten sitä käy läpi, ja tietysti oma järki ei taitu mitenkään sitä kysyä, että no miten sä selität sokeille, että on keltainen ja niin edespäin. Että tällaista debatointia 7-vuotiaasta lähtien, varmaan aiemminkin, mutta nämä oli 7 muistaakseni, niin he pohti siitä, että miten he selittää sen, minkä värinen on keltainen. Eli tavallaan tarkoitus on osoittaa mielen rajat, että meidän tällainen loogis-rationaalinen ajattelu ei ehkä kykene saavuttamaan sellaista kokemuksellista tasoa sitten, mikä vaikka meditaatioharjoituksella
jollain tapaa kyetään saavuttamaan. Ja siinä sitten luostarin katolla on toiset lukemassa tekstejä. Siinä kuva sitten, kun munkit, mitä hän oli siellä tekemässä. Jotakin siellä ehkä leikki tai niin edespäin. Mutta tässä jos teitä kiinnostaa Bodong-traditio enemmän, niin tässä on kirjallisuutta siihen. Tätä traditioa tutkitaan hyvin vähän tieteellisissä piireissä. Oikeastaan tuo Hildegard Dienberger on ainoita tutkijoita, jotka siihen on niin kuin keskittynyt hirveästi. Että siinä jos tutkimusmaailma ja muu kiinnostaa, niin siinä olisi paljon tutkittavaa, että Bodong tekstit on pääasiassa tiibetin kieltä, niitä ei ole käännetty edes niin kuin englanniksi, että niistä saisi sillä lailla tietoa, että siinä mielessä sitten kaikki tällaiset niin kuin alkuperäiset Bodong-harjoitteet ja muut, niin ne on vielä vähän mysteereitä, että niitä ei niin kuin tutkimusmaailmassa tiedetä, että mitä sieltä tulee ja näin. Et sinänsä hauska, kun mitä tutkin itse vaikka tuollaisia niin buddhalaisia harjoitteita, mitkä on sekularisoituneet, niin kuin vaikka mindfulness ja tämmöiset, niin sitten siellä on paljon vaikka mielenterveysalan ammattilaisia, että älkää nyt vaan mitään buddhalaisuutta tuoko niihin, että kaikki sellaiset pois ja sekularisoida enemmän näitä, että ei niitä buddhalaisia tekstejä, vaikka me ei niin kuin tosiasiassa edes tiedetä näistä buddhalaisista teksteistä niin kuin hirvittävästi, koska niitä ei ole käännetty niin kuin länsimaisille kielille, eli se, että mitä sieltä voidaan niin kuin saada mielenharjoittamiseen ja muu, niin ehkä minua itteni niin kuin kiinnostaa enemmän se, että jos me saataisiin sieltä niin kuin ihmisten hyvinvointia ja muuhun jotakin vielä kaivettua, erilaisia harjoitustapoja ja sitten ihmisten niin kuin henkiselle tielle erilaisia harjoitteita, niin se olisi ihan mielenkiintoista niitä käännellä. Tuleeko tässä vaiheessa mitään kysymyksiä kellekään mieleen? Myös sieltä ruudun toiselta puolelta saa kysyä. Joo. Eli mä sanon tähänkin, jos eivät kuulu, niin kysymys oli siis sellainen, että mistä näitä lähteitä saa käsinsä. Ja tuosta toi ensimmäinen, mikä on, niin löytyy ihan netistä, ihan vapaasti ladattavissa oleva tutkimusartikkeli. Sitten tuo kirja, mitkä on nämä Hildegard Dienbergerin, niin ainakin se punainen kirja, mikä siellä on kierrossa, niin sitä saa biokustannukselta ostettua. Sitten tietysti se Tokme Champon kirja myös biokustannukselta varmasti löytyy. Sitten toi When a Woman Becomes a Religious Dynasty-kirja, niin se on ainut oikeastaan näistä sellainen vähän harvinaisempi kirja, mikä pitää ehkä tilata sitten ulkomailta. Sitten toi, mikä kiertää siellä se toinen kirja, niin sitä en osaa sanoa löytyykö biokustannukselta. Se on varmaan aika pieni painos, koska se on tämän Bodong Rinpochen isän kirjoittama kirja ja hän on varmaan se itse kustantanut. Et mä en tiedä, voi olla, että on lähetetty biokustannukselle, sitä en osaa sanoa siihen. Sitten taas toi Alin on myös sellainen, mikä löytyy ihan netistä, kun hakee vaan. Et oikeastaan jos kirjoittaa Bodong Tradition hakusanaksi, niin kyllä sieltä löytyy jonkin verran tietoa, mutta huomattavasti vähemmän kuin mistään muusta tiibetin buddhalaisesta koulukunnasta, että siinä mielessä merkittävästi paitsiossa. Ja luulen sitten taas, että ottamalla yhteyttä näihin yhteisöihin, mitä Suomessakin on, niin sieltä varmasti osataan sitten vinkata kirjallisuuden pariin. Joo, eli kysymys oli sellainen, liittyy mindfulnessiin, eli onko ihmiset raportoineet sellaisia henkisiä ilmiöitä, mitkä liittyy buddhalaisen traditioon harjoittaessaan tällaista sekulaaria mindfulnessia, niin mitähän mä vastasin, taas on niin mielenkiintoinen aihe, että tähän voisi käyttää tunnin tai kaksikin, mutta on tutkittu sitä, että se mindfulness-harjoitus saattaa olla monelle sellainen portti buddhalaisten harjoitteiden pariin, eli siinä ehkä aletaan havaita nimenomaan tällaisia asioita kuin kaiken pysymättömyys, aletaan tulla tietoisemmaksi siitä elämän kärsimysluonteesta tai siitä, mikä sen kärsimyksen synnyttää. Aletaan ehkä kyseenalaistaa sitä omaa identiteettiä ja sen pysyvyyttä ja sitä, mistä se koostuu. Eli kyllähän siellä niin kuin tulee ton tyyppisiä, ja itse asiassa nyt just tuossa selailin tällainen David McMahon, joka on ehkä niin kuin isoimpia ton aiheen tutkijoita, niin hänen uusi kirja tuli
just viime vuoden loppupuolella, ja hän siinä käy läpi tätä, että kun sekulaarissa mindfulnessissa ihmisille saattaa nimenomaan tulla tällaisia kokemuksia itsettömyydestä tai muusta, niin länsimainen psykologia ei oikein pysty selittämään sitä kokemusta tai tarjoamaan siihen apua ja tukea, vaan se sanoo suoraan, että älä harjoita, että sulla on psykoosialttius tai jotakin muuta tämän tyyppistä. Eli tavallaan se ei vielä niin kuin integroidu länsimaiseen kulttuuriin sinänsä, että noita ilmiöitä ilmeisesti koetaan ja on, mutta ei osata sitä liittää siihen buddhalaiseen kontekstiin, vaan liitetään se edelleen länsimaiseen kontekstiin. Tällä lailla sanoisin. Tuleeko muuta tässä vaiheessa? Mennään siis eteenpäin. Eli mennään Nepalin pyhiin paikkoihin ja puhutaan buddhalaisista pyhistä paikoista. Eli tulee valokuvia ja kerron vähän taustoja niistä asioista, joista osaan. Ja jos yleisössä on ihmisiä, jotka tietää minua paremmin tästä, niin saa tietysti aina sanoa. Ja siinä tosiaan on toi kuuskätinen mahakala, eli buddhalainen dharmasuojelija, joka on tuolla Durbar Squarella, eli mikähän se on suomeksi, tällainen keskusaukio kuitenkin, niin löytyy sieltä näyttävän näköinen mahakalan patsas tosiaan. Ja tosiaan nämä Nepalin pyhät paikat, kun puhutaan buddhalaisuudesta, niin siellä on tosiasiassa niitä pyhiä paikkoja koko maa täynnä, että tähän on pitänyt valita ihan vain muutamia. Et tietysti buddhalaisuuden näkökulmasta tuo Lumbini on hyvinkin tärkeä siinä Nepalin ja Intian rajalla ihan oleva paikka. Sitten tietysti Kathmandussa ja sen lähistössä on hirvittävä määrä noita Tiibetin buddhalaisia luostareita, että siinä Bodhanatin stupan lähistöllä taitaa olla yli 50 Tiibetin buddhalaista, eli siellä on kaikki koulukunnat kyllä edustettuna, jos haluaa tutustua niihin. Sitten tietysti tämä Bodha-stupa, Swayambunat, eli tämä Apina-temppeli, sitten tämä Patanin käsityöläisten kaupunki, missä tehdään näitä hienoja patsaita. Sitten Asura ja Yangleshö-luolat, eli Guru Rinpochen, jos tiedätte, niin liitetään häneen, niin ne on siinä Kathmandun lähistöllä kanssa. Sitten näitä Milarepan luolia, eli tämän tiibetiläisen pyhimyksen luolia, niin niitä tuntuu olevan Nepali täynnä, että en sitten tiedä, että mikä niistä on se varsinainen oikein, vai onko Milarepa sitten ollut monessa paikassa siellä. Tässä meillä ensimmäisenä on kuva Lumbinista, joka erittäin huono oli just tammikuussa tuolla Lumbinissa, ja siellä oli ihan jatkuvasti tuollaista sumua, että sieltä ei tuon kummempia kuvia paljon otettu, eli siinä tämä valkoinen rakennus on sitten se paikka, missä Siddhartha Gautama silloin aikoinaan sitten ilmeisesti syntyi siellä sisällä, vaan ei saanut ottaa valokuvia, niin siitä syystä ei ole valokuvia sieltä. Ja tuossa oikealla puolella oleva kuva on sitten tämä portti, mistä sinne Lumbinin alueelle mennään varsinaisesti sisään. Ja sitten Asoka, keisari Asokan pylväs on siinä tämä yksi, eli näillä buddhalaisilla pyhillä paikoilla on yleensä aina tämä Asokan pylväs, mitä Asoka sitten on silloin, oliko se 200 vuotta ennen ajanlaskun alkua, eli tämä hyvin brutaali keisari, joka tappoi hirvittäviä määriä ihmisiä, niin kääntyi sitten buddhalaisuuteen ja alkoi levittää sitten buddhalaisuuden sanomaa ja Brahman sanomaa, ja sitten näitä Asokan pylväitä rakennutti eri puolille pyhiä kohteita ja halusi tukea buddhalaisuuden leviämistä ja buddhalaisuutta ylipäätänsä, eli niitä löytyy aina niin Nepalin puolelta kuin sitten Intian puolelta noista buddhalaisista pyhistä kohteista. Sitten näistä luostareista, mitä siinä Bodha-alueella on, niin tämä on varmasti yksi tunnetuimmista, eli Shechenin luostari. Ja tunnetaan Dilgo Khyentse Rinpochen luostarina, jos en aivan väärin muista, niin ehkä 1980-luvulla varmaan alettiin laittaa pystyyn tätä. Ja hyvin näyttävä iso luostari, tunnettu ympäri maailman. Ja siellä varsinkin, tässä on tämä Dilgo Khyentse Rinpochen huone, mikä on säilytetty sellaisena, kun se nyt siellä aina on ollut. Eli siellä on tällainen Dilgo Khyentse Rinpochen patsas sitten, mikä on tällainen vahannukke, mikä kuvaa häntä oikeassa koossaan. Hän oli valtavan kokoinen mies aikoina, ja hänet tosiaan tunnetaan ympäri Tiibetin buddhalaista maailmaa tällaisena
opettajana, jota kaikki koulukunnat arvosti. Hän muun muassa oli Dalai Laman tällaisen Dzogchen tradition tai meditaatiomenetelmien opettaja. Ja tämä on minulle henkilökohtaisesti sellainen paikka, että mä aina aamuisin pyrin tänne käveleksimään ja menen meditoimaan sinne. Et sen takia Sesen on tässä, koska se on itselleni niin iso paikka. Ja siinä vielä Dilgokin se rituaaliasustuksessa istuu siinä omalla paikallaan. Sitten on Kopanin luostari, joka on myös hyvin tunnettu luostari. Ja tunnetaan Lama Zopa Rinpochesta ja sitten Lama Jeshestä. Ja tässä oikeanpuolimmaisessa kuvassa Lama Zopa Rinpoche kuoli. Kuinkahan monta vuotta tästä on? Jos en kovin paljon valehtele, niin ehkä 3-4, mutta edelleen tuolla voi olla, että sanon ihan väärin tässä. En tiedä, mikä se prosessi on, mitä he tekevät niin kuin ruumiille, mutta käytän nyt sanaa balsamointi, vaikka täällä tässä, mikä on tämä kuva, niin hän on tosiaan tuolla tuon boksin sisällä edelleen, ja siellä munkit ja ihmiset käy suorittamassa rituaaleja ja toivovat Lama Zopan jälleen syntymää sitten, ja hänelle rakennetaan sinne sellaista stuparakennelmaa. Mä en oikein osaa sanoa, että tuleeko he sitten niin kuin polttamaan tämän ruumiin ja asettamaan sinne stupaan jäänteet, vai miten tämä toimii. Ja siellä on tosiaan sitten myös sellainen reliikkihuone, jossa on näiden isojen opettajien erilaisia reliikkejä, joka tuntuu tietysti ehkä meistä erikoiselle, mutta siellä huone, missä kiertämällä siellä huoneessa, niin siellä on isoja opettajia vaikka hampaita, mitkä on jäänyt siinä polttoprosessina, ja sitten se on heillä niin kuin pyhän jäännöksenä ja kallonpalasia, ja sitten kun siinä polttoprosessissa luut on jotenkin muuttunut vaikkapa sinisen väriseksi tai näin, niin sitten sellaisia pieniä luunpalasia on siellä, ja heillä niin kuin pyhäjäännöksiä ja näin, ja niitä on paljon siellä. Et se on sillä lailla erikoisen oloinen huone, mutta tietysti kuuluu traditioon. Kopanin luostarin meditaatiohallista Jetson-kapa on tuollainen hyvin iso patsas, näyttävät värit aina kun menee noihin luostareihin. Tämäkin on sieltä Kopanin pihalta, niin heillä on hyvin laaja ja iso se luostari, ja se on tosiaan siinä Kathmandun. Se on Kathmandussa, mutta se on sellaisen mäen päällä, eli sieltä näkee sitten Kathmandun yli, eli siellä on kivat maisematkin käydä. Ne järjestää tosiaan retriittejä ja kaikkea, jos kiinnostaa mennä sinne, niin pääsee ihan pitemmäksi aikaa harjoittamaan mieltään. Tässä on Namo Buddha-luostari, ei ollut sen kummempaa kuvaa, mutta hyvin arvostettu luostari, joka on rakennettu tuommoiselle paikalle, jossa Buddhan aiempi jälleen syntymä uhrasi itsensä tiikereille, koska tiikeripennuilla ei ollut ruokaa, ja hänellä oli niin suuri myötätunto sitten näitä tiikerinpentuja kohtaan, että hän uhrasi itsensä tälle tiikeriemolle, että se pystyy tarjoamaan sitten hänet ruoaksi noille tiikerinpennuille, niin tämä luostari on rakennettu sinne ja on tosiaan tosi iso ja merkittävä. Siellä käy melko paljon pyhiinvaeltajia aina kun siellä on. Tässä on sieltä kuvia, rukouslippuja on koko paikka täynnä, ja tuossa on joku stupa-rakennelma, en tarkemmin tiedä, että mikä on se. Sitten siinä on tämä, minkä monet varmasti tunnistaa, Bodhanatin stupa. Tämä on kuvattu sellaisen hotellin kuin Tibet Internationalin sellaiselta terassialueelta. Jos menette tuonne Nepaliin, niin suosittelen sitä hotellia siinä mielessä, jos kiinnostaa tämä Bodhanatin alue siinä, niin sieltä on hienot näköalat, ja sitten kaikki nuo luostarit on siinä lähellä, että hyvin lyhyt matka kävellä tuohon Bodhaan. Tässä on kuvia, ja siinä on sitten Bodongki Lobsan yhdessä kuvassa. Ja tämän historia mulle on vähän epäselvä, ja se, että milloin tämä varsinaisesti niin kuin rakennettiin, mutta aina kun tästä kysyy, että mikä tämän tausta on, niin kerrotaan, että tällainen maanviljelijä nainen sai aikoinaan kuninkalta erikoisesti luvan pyytämällä, että saanko rakentaa tällaisen stuparakennelman, ja täysin yllättäen tämä kuningas oli suostunut, että anna mennä vaan.
Ja sitten tämä oli alettu rakentamaan, hän oli kuollut kesken sen prosessin ja sitten hänen 4 poikansa oli jatkanut tätä stupan rakentamista ja heistä sitten tuli myöhemmin vähän tarinasta riippuen niin 4 suurta bodhisattvaa tai sitten Tiibetin kuningasta ja niin edespäin, että sinänsä ehkä pitäisi käyttää jotakin historiakirjaa, että tietäisi tarkemmin tausta, mutta silloin 2015, kun oli tämä suuri maanjäristys, niin tuhoutui aika pahasti tuo rakennelma, mutta se on nyt kunnostettu kyllä täysin, että se on tosi hienon näköinen kun se näkee sen. Ja tässä edelleen kuvia sieltä. Siinä sitten Swayambunat hyvin samannäköinen kuin tuo Bodhanatin stupa, eli tunnetaan myös apina-temppelinä, eli täällä on sitten paljon niitä apinoita hyppimässä. Tämänkään taustamme valitettavasti tunne sen paremmin, mikä se oikeasti on, mutta legendan mukaan tämä nimi on itsessään viittaa siihen, että se on itsenäisesti ilmestynyt paikalle. En tiedä sitten, mikä on oikea versio tästä. Mutta pyhä kohde sekä buddhalaisille että hindulaisille. Sielläkin on näyttäviä kaikkea. Tässä tällainen hieno vajra, eli timanttivaltikka, jossa apina istuu sitten siinä päällä. Ja mukava paikka käydä katsomassa. Siitäkin hienot näkymät yli Kathmandun sitten, eli se on tuollaisen korkean mäen päällä. Ja siinä Swayambunatin alhaalla on sitten tällaiset hienot patsaat. Siinä on keskellä Shakyamuni Buddha, vasemmalla Avalokitesvara ja Guru Rinpoche oikealla. Näyttävän näköiset isot patsaat, jotka on, en tiedä tämän paikan varsinaista nimeä, että mikä se on, mutta hyvin siinä Swayambunatin alapuolella, että liittyy näköisin samaan kompleksiin sitten. Sitten enemmän Nyingma-koulukuntaan liittyvä, mutta tietysti kaikkien tiibetiläisten koulukuntien ja tiibetiläisten ihmisten arvostama Guru Rinpoche, jota pidetään myös toisena buddhana, niin sitten hänen asura-luola sijaitsee myös tuolla Parkingissa hyvin lähellä Kathmandua. Ja sinne matkalle kun mennään, niin on tällainen suuri temppelikompleksi, missä on hirvittävän iso tuollainen Guru Rinpochen patsas. Nyt en saa päähäni, että kenen buddhalaisen opettajan temppeli tämä oli, mutta Nyingma-koulukuntaa se joka tapauksessa edusti. Ja tässä on sitten se varsinainen asura-luola, jossa ilmeisesti Guru Rinpoche, tässäkin tarinat vähän vaihtelee, hän joko harjoitti siellä tiettyjä tantrisia juttuja tai sitten saavutti täällä sellaisen Mahamudra-tason, valaistumisen tason. Hyvin pyhänä paikkana pidetty paikka. Tuossa on kuvaa, munkit on resitoimassa siellä luolan sisällä, tuossa vasemmalla puolella, ja sitten oikealla puolella on luolan ulkopuolelta kuva, jossa tuossa kuvan oikealla yläreunassa niin näkyy Guru Rinpochen kädenjälki, mikä on tuossa kivessä, ja siinä sitten kaikki pyhiinvaeltajat käy aina heittämässä ylävitoset siihen kädenjälkeen, tai sitten tarjoaa malaa tai jotakin pyhää objektia siihen, että saa siunaukset sille. Tässä on myös siitä Guru Rinpochen luolalta. Tässä on sitten tuosta vähän alempana oleva luola, myös Guru Rinpocheen liittyvä luola. Siinä lukee yläpuolella, että Re-Enlightenment Cave, eli miten se nyt voi suomentaa, valaistumisen jälkeinen luola, mikä oli tämmöinen hyvin matala luola, jossa sitten käytiin puolisoni kanssa 7 linjan rukous, joka on liitetty Guru Rinpocheen, niin käytiin se siellä lausumassa ja istumassa tämmöinen metrikorkuinen luola, missä saa selkäkyyryssä istua. Niin sijaitsee sitten vähän matkan päässä tuosta varsinaisesta asura-luolalta. Sitten Kathmandusta, onkohan se luetaan, mutta siinä joka tapauksessa hyvin lähellä tällainen Patanin alue, jossa tehdään näitä buddha-patsaita. Se on tosi mielenkiintoinen paikka vierailla. Tietysti yleensä sen näkee vain se julkisivun, kun niitä on myytävänä jossakin liikkeessä. Mutta sitten tämä Lobsang munkki
hoiti meidät tällaiseen paikkaan, missä ne varsinaisesti tekee näitä patsaita, niin se oli tosi mielenkiintoinen nähdä, kun ne tekee, ja todella huonossa työoloissa niitä kyllä tehdään. Mutta tässä esimerkiksi on jotakin heidän niin kuin varastohallia, hirvittävä pöly. Kaikki patsaat on tuommoisen niin pölyn peitossa, mutta tuossa esimerkiksi on tuommoinen vasemmalla puolella oleva iso, se oli joku 10 metriä korkea patsas, joka oli ihan, se ehkä kuva ei niin päästä sitä oikeuksinsa, mutta se oli järkyttävän hieno käsityönne tehty, ja se piti mennä Bhutaniin. Joku ihminen oli sen sinne tilannut, mutta kuollut sitten kesken tämän prosessin, ja siellä se seisoi sitten tuo patsas varastohallissa pölyttymässä. En tiedä, minne se sieltä menee tässä sitten vähän valmiimmassa kunnossa samassa rakennuksessa niitä patsaita, kun niitä on kiilloteltu. Ja tosiaan kun ne käsityönä noita tekee, niin ne on uskomattoman hienon näköisiä. Tässä sitten kuva tosiaan, jos näitä patsaita aina ostaa, niin sitten ne yleensä on vihittävä käyttöön, jonka voi sitten tehdä joku pätevä munkki. Eli tällaiset patsaat aina täytetään siihen patsaaseen liittyvällä, jos vaikka kuvitellaan, että ostetaan vaikka Genserikin patsas, niin sitten siihen pitää installoida tällaiset Genserit mantrat sinne, ja sitten sinne tulee erilaisia hajusteita, ja sinne tulee sellainen selkäranka ja muuta, ja buddhalaisia symboleita ja muita, ja sitten sille tehdään, onkohan se jonkin tyyppinen pujaa, mikä siinä vielä tehdään, tällainen rituaali, ja se täytetään sitten, ja sitten aina jos näitä hommaa, niin yleensä varsinkin jos näiden munkkeen kautta aina ostaa, niin sitten he huolehtii niin kuin siitä, että se kauppa, josta sen ostaa, niin sitten he hoitaa niin kuin Nepalin, onko se museovirasto nimellä ehkä, mutta he kirjoittaa siitä tällaisen paperin, että te saatte niin kuin sen tullin läpi vietyä, koska sitten ne saattaa tullissa aina kysellä sitä, että mistä tämä tulee, ja sitten varsinkin toi jauho, mikä tuonne laitetaan, niin ainakin se niin kuin näyttää hyvin pitkälti marihuonalta, eli sitten voi tulla probleemia aina tullissa selvitellessä, että mitä siellä on sisällä ja näin, mutta mä oon niitä tuonut koulumisen patsasta sieltä, eikä koskaan ole tullut niin kuin mitään ongelmia, että joskus on niin kuin katsottu, että mikä tämä on, mutta sitten mulla on ollut ne asiakirjat, ja sitten nuo munkit aina kirjoittaa, että he on siunannut nämä ja mitä sille on tehty, että tämä menee vaikka harjoittamiskäyttöön, niin sinne vaan lukee ne asiakirjat, ja siinäpä se ei ole ollut ongelmia niiden kanssa. Ja on siis lentänyt niiden kanssa sit niinku eri puolilla Aasiaa, että on vaikka Nepalista mennyt sit Aasiaan, ja sitten se on ollut siellä repussa jatkuvasti se patsas ja joutunut rajoja ylittämään, niin ei ole tullut ongelma. Sitten tietysti tätä tangamaalausta on paljon, ja ne on todella upeita, että jos niitä niin kuin kiinnostaa hankkia, niin tuoltahan niitä saa, ja sitten näitä tangamaalauskouluja siellä on paljon, mihin kannattaa käydä tutustumassa. Tosi mielenkiintoista ja hienoa käsityötä. Tuossa on sitten tankamaalauksen vihkimistä käyttöön, eli sinne merkitään noita tiibetiläisiä kirjaimia, olisikohan siellä oma ahuma ehkä tulee, eli pää ja kurkku ja sydän. En käytä sakraa, mutta en keksi nyt muutakaan sanaa siihen, mutta yleensä kun meditoidaan niin mieltä, puhetta ja sydäntä niin liittyy sitten siihen. Sitten se näyttää vielä olevan sieltä Milarepan luolalta. Tästä en muista, että mikä tämä paikan nimi varsinaisesti on, mutta on pohjois Nepalissa. Tämä paikka, tosi kauniit maisemat, tiet on huonoja tietysti tuolla päin kun menee, että matkat ei välttämättä ole hirveän pitkiä, mutta se tien kunto saa ne kestämään, ja sitten siellä kun näkee, että sinne on autoja tippunut rotkoihin ja ihmisiä kuollut, niin tiettyjä vaaroja siihen sisältyy. Tänne kun mentiin, niin siellä oli tässä rotkossa oli auto, jonne oli bhutanilaisia pyhiinvaeltajia kuollut 3. Ne oli käynyt nimenomaan täällä Milarepan luolalla.
Ja vähän sen jälkeen, kun nämä butanilaiset oli kuollut, niin läheisessä kylässä joku nainen oli alkanut puhua englannin kieltä, nämä butanilaiset puhuivat siis englantia, ja oli yhtäkkisesti alkanut puhumaan englannin kieltä ja vaatinut munkkeja tekemään tiettyjä kuolemaan liittyviä rituaaleja, ja he oletti, että näistä kuolleista yksi oli jotenkin kanavoitunut siihen naiseen ja pyysi munkkeja suorittamaan tietyt rituaalit, että he sitten pääsevät seuraavaan jälleen syntymään turvallisesti. Tällainen tarina kuului tässä matkalla, kun käytiin. Tässä varsinainen sitten se pyhimys Milarepan luola. Siinä keskellä on tuollainen kivi. Mä en oikein osaa sanoa, että onko tämä nyt sitä virallista luolaa, tuo kiveen osuus, ja sitten siihen päälle on rakennettu tällainen varsinainen niin kuin luostarityyppinen rakennus, missä sitten munkit käy meditoimassa ja tekemässä rituaaleja. Siellä on todella kauniita maisemia kyllä. Mutta tämä enempää mulla ei tässä ole. Nyt saa kysyä, jos tulee kysymyksiä. Ole hyvä. Voiko se minkälaisia tuntemuksia näissä luolissa siellä? Onko se energia erilainen tai Mä ehkä niin kuin sanoisin, että me ollaan puolison kanssa paljon juteltu. Kysymys oli siis se, että kuinka mä Nepalissa tai näissä luolissa erilaista energiaa tai atmosfääriä tai muuta, niin meistä tuntuu, että tämä niin kuin Nepalin henkinen kenttä on jotenkin ihan erilainen kuin missään muualla. Tavallaan, että siellä se niin kuin henkinen harjoitus ja kaikki muu on osa sitä jatkuvaa arkea. Ja mitä siellä niin kuin tapahtuu, että mä en niin kuin ehkä sillä lailla osaa omasta puolestani sanoa, että onko me niin kuin vaikka näissä Milarepan luolissa tai jossain niin kuin jotakin sellaista transformoivaa tai muuta, mutta se niin kuin kokonaisuudessaan mahdollistaa ehkä se jatkuvasti arjessa läsnä oleva henkisyys myös sen niin kuin henkisen harjoituksen, joka tekee siitä ehkä sitten jollain tapaa niin kuin erilaista. Että siinä mielessä kyllä. Ei liian tai mitään. Ei. Mutta ehkä tässä mielenkiintoinen tarina. Tieteilijänä aina pitää nojata loogisen rationaaliseen ajatteluun, mutta tämä on mielenkiintoinen paikka. Mä vaikkapa kerron tämän tarinan, miten me tämän Lopusan munkin kanssa tavattiin aikoinaan. Että me oltiin sovittu Keshepema Dorje, joka siis täällä käytetään buddhalainen opettaja, että me mennään moikkaamaan häntä. Tämä oli siis meidän ensimmäinen reissu koskaan Nepaliin. Ja sitten me mentiin sinne ja eihän siellä ollut koko Keshe paikalla, kun hänen pyhyytensä Dalai Lama oli pyytänyt hänet Dharamsalaan ja hän tietysti oli lähtenyt sinne. Ja sitten me oltiin siellä, että no eihän se nyt ole paikalla edes täällä luostarissa, että emme niin kuin nähdä sitä. Ja sitten tämä Lobsang tuli siinä vaan vastaan niin kuin tuossa luostarille ja se sanoi, että hän voi näyttää, kun ei se Pema ole täällä. Että hän käytti vaan meitä niin kuin nopeasti ja näytti luostarin hallin. Me ei niin kuin tunnettu häntä mitenkään entuudesta. Että ainut, kenet tiedettiin, niin oli se, että hänen kanssa oltiin muutama sana vaihdettu Suomessa. Että me nyt tullaan käymään siellä katsomaan ja näin. Sitten Lobsang esitteli meille luostari ja siinäpä se sitten oli, että me ei oltu hänen kanssa missään yhteyksissä. Me oltiin siellä Nepalissa sitten sen jälkeen vielä 10 päivää ja me etittiin sieltä sellaista tietynlaista Shakyamuni Buddhan patsasta. Ja se oli toiseksi viimeinen ilta, me oltiin lähdössä sieltä pois ja me alettiin vähän hermostua toisiimme, kun meidän matka meni, kun me ei löydetty sitä tietynlaista patsasta. Ja jokainen, joka siellä on käynyt, niin tietää, että se on patsaita täynnä se koko paikka, että niitä kyllä löytää, jos tarvii. Me ei niin kuin löydetty ja me alettiin vähän hermostua puolison kanssa toisiimme, että menee tämä matka nyt etsissä sitä patsasta, että antaa olla tämän jutun. Ja sitten me luovuttiin siitä patsasta, että saahan toi joskus muullaankin, jos sellainen reissu sitten mahdollistuu myöhemmin. Ja sitten me lähdettiin kävelemään siitä ja me huomattiin sellainen pieni patsaskauppa, mikä oli sellainen ihan muutaman neliön kokoinen, 4, 5, 6 neliöä oleva. Ja me sitten sanottiin toiselle, että käydään tuolla, kun ei ole koskaan käyty. Me mentiin sinne patsaskauppaan, sieltä tuli myyjä vastaan tietysti, ja kaikkihan siellä on yleensä hyvin avuliaita. Ja se myyjä sanoi meille, että istukaa tuohon pöydälle, pöydän siis tuolelle siinä pöydän ääreen.
Sitten me oltiin, että miksi se pyytää meitä istua niin tänne, kun ennen normaalisti, että tulee istua. Sitten me istuttiin siihen pöytään, ja siinä samalla sekunnilla me istuttiin niin tuolle, niin se patsas oli siinä pöydällä just sellainen, mitä me oltiin etsimässä, ja sillä samalla sekunnilla, että Lobsang munkki ilmestyi sinne oven suuhun, ja huusi meille, että tarvitteko te sen patsaan. Että hän voi ottaa sen mukaan, että teidän ei tarvitse maksaa sitä, että hän ottaa sen ja tulkaa huomenna luostarille, niin siunataan se. Meillä ei ollut rahaa siellä eikä muuta, ja sitten se otti sen patsaan, me lähdettiin niitä mantrarullia ostamaan ja näin, ja Nepalissa on tietysti Kathmandussa hirveästi ihmisiä, ja me käveltiin siellä ihmisjoukossa hakemaan niitä mantrarullia, ja kohta sellainen vanha mies kaatuu, jonka mun puoliso saa kiinni, niin kuin näin, ja Lobsang kumartaa sille miehelle siinä, ja sitten niin hän kiitti meitä ja näin, että saitte hänet kiinni, ja tällä lailla, ja sitten me jatketaan matkaa, ja sitten me kysyttiin Lobsangilta, että kuka tuo mies oli, kun se kumarsit sille, niin se oli tämän Bodong Rinpochen isä. Sitten me siinä samalla tutustuttiin niin tähän koko tradition, tämän jälleen syntymän isään niin kuin ensimmäisen kerran. Nyt me oltiin sitten hänen luona vierailemassa. Ja sitten tietysti tässä nyt samana päivänä tapahtui kaikkea muutakin. Että mun sisko ilmoitti, että he menee miehensä kanssa naimisiin ja kaikkea muuta tällaista hyvää enteistä. Ja sitten mä vaan Lobsangille sanoin, että aika outo sattuma tämä koko päivä, että me ei oltu missään tekemisissä niin kuin missään vaiheessa. Ja sitten hän tulee just siinä viimeisenä päivänä ja nämä kaikki patsashommat onnistuu. Ja sitten me sananmukaisesti törmätään tähän Bodong Rinpochen isään siinä samassa. Niin sitä vaan myhäili, että nämä on vaan näitä hyvää enteisiä päiviä, milloin asioita tapahtuu. Tai tämän tyyppisiä ehkä sieltä tulee, mitkä koettelee sellaista loogis-rationaalisen normaali ajattelurajoja, mitkä on minusta hauskoja kokemuksia. Vaikka ne voi olla tietysti puhdasta sattumaa, mutta ehkä tollainen on niinku se voimakenttä, mitä siellä tapahtuu, mikä on hauska paikka sinänsäkin. Et siellä sellainen, niinku, se on mun mielestä niinku vastakohta vaikkapa tämmöiselle niinku perinteiselle tieteen tekemiselle, että siinä pääsee hirveän hyvin irti tuollaisesta niinku teoreettisesta pänttämisestä, ja sitten se on elää osana sitä mystiikkaa, mikä siellä on. Joo, kysymys oli, jos ei kuulunut ruudun toiselle puolelle, että miten nämä maanjäristykset on vaikuttanut esimerkiksi Patanin alueeseen, siihen historialliseen alueeseen, mikä siellä on, niin mun mielestä ne on kyllä pääosin kaikki korjattu tosi hyvän kuntoon. Mä en edes muista, että siellä olisi tullut vastaan varsinaisesti niin kuin enää niitä tuhoja. Yhden kerran, kun oltiin, olikohan se nyt viime vuoden alussa, niin Tiibetin puolella sattui yli 7 Richterin maanjäristys, joka tuntui sitten tuolla Kathmandussa kanssa, ja se oli mun ensimmäinen niin kuin maanjäristyskokemus. Ja se iso hotelli heilui yöllä, kun se alkoi se maanjäristys, ja sitten tietysti siinä tuli nopeasti juostua sieltä pois, mitä ilmeisesti suositellaan, mutta en sitä tiennyt, miten siinä toimitaan, kun alkoi iso hotelli huojua ja täristä, niin sitten sen jälkeen vaan eihän ole niin paikalliset siihen edes sillä lailla reagoinut sen kummemmin, koska ilmeisesti heille se on aika arkista, mutta silloin sitten juttelin vaan paikallisten kanssa, niin he sanoivat, että niitä on aika hyvin kai vahvistettu, niitä rakennuksia, mitä sen jälkeen on tehnyt, että kyllä siinäkin hotelli pysyi pystyssä, vaikka ainakin itseäni se pelotti se kokemus. Että mä luulen, että ne on varautunut niihin ja ainakin nopeasti ne on kunnostanut sen jälkeen. Joo. Kysymys tuli väitöskirjasta, eli mistä teen ja mihin se liittyy. Eli liittyy buddhalaisuuden kehittymiseen Suomessa 1900-luvulta tähän päivään käytännössä. Ja mä siis tutkin sitä, että miten buddhalaisuus on ilmennyt osana tällaisia tiettyjä virtauksia, mitä meille on aina tullut Suomeen. Et teosofia on tietysti silloin 1900-luvun molemmin puolin. Se on yksi niistä. Sitten 1940-luvulla sotien jälkeen oli tietysti rauhanliike, tuli osittain kasvissyöntiliikettä ja tällaista, mitkä vaikutti siihen. Sitten oli paljon tällaista niin kuin kansalaisyhteiskunnan rakentamista, mihin silloin tietysti Kalliset ja kumppanit osallistuivat, mutta olivat myös kehittämässä sitä ensimmäistä buddhalaista yhdistystä. Niin miten se tuli silloin esiin, sitten toi niin kuin 70-luvun liikehdintä, tuollainen vastakulttuuriliikehdintä, kun
tuli vaikutteita beat-kirjallisuudesta, ehkä vähän hippiliikkeestäkin ja muuten, niin sitten siihenkin on havaittu, että varsinkin ulkomailla siihen liittyy paljon buddhalaisia aineksia. Psykedelien käyttöä alettiin vähän niin kuin miettiä tavallaan tällaisen buddhalaisen valaistumiskokemuksen kannalta ja näin. Ja sitten tämä ihan meidän niin kuin nykyaika, että miten tämä tällainen, niin kuin, käytetään käsitettä terapeuttinen kulttuuri, niin miten buddhalaisuus on näkynyt sitten siinä, että tulee nämä kaikki mindfulness, myötätuntoharjoitteet, self-help-kirjallisuus lainaa hirvittävästi buddhalaisuudesta ja tavallaan, että mitä sieltä etsitään tähän päivään avuksi. Niin ja käytän siis aineistona paljon aina niin kuin aikalaiskirjallisuutta ja sitten haastatteluja käytän jonkin verran kanssa. Kiitos.